Tervetuloa Amerikan talk-showhuihin. Meillä on Barack Obama vieraanamme ja myös jotain muita nörttejä. Mitä teillä on asiaa? Kertokaa. Sä läski ensin, jolla on rahaa ja sikari suussa. Minä en ole muutos läski. Niin. Kertokoon Barack Obama tästä. Hänhän muuten on läski. Siitä vain asia. Seuraavaksi joku muu musta tyyppi. No niin, turpa kiinni kaikki. Olkaa jo hiljaa. Hein homot. Olipa tässä tulee näköjään sitten mitään, niin no. Sitten lopetetaan tämä. Moikka ja hyvää paskaista yötä. Vitu homot.